Vuosi oli 1903. Fatser vapautti fasanit, falpakka ja muovasi pelto aukeasta jalkapallokeitaan. Kiekuvat koiraat, hailakat, naaraat, runsaan vuosisadan mantuja hallitsi, kunnes futtis ja fasanit falpakkaasta katos. Fasanit kuuluu falpakkaan. Ja falpakka fasaneille. Kulttuuri kulki kohti tuhoa vailla kahta avainlajiaan. Paikallinen ekosysteemi uhkasi romahtaa. Mut sitten lopuisena iltana Feeniks-linnun esikuva nousi tuhkasta. Napula kengät jalassa ja pallo kainalossa. Fasanit kuuluu falpakkaan. Ja falpakka fasaneille. Fasanit kuuluu falpakkaan. Ja falpakka fasaneille.